Nonni. Ja missään sitä ollaan, siitä selviääkin. Olemme Kippiksellä. Kukas sinä olet? Eetu. Joo, ei oo Eetu YT tai eikä Eetu PV. Vaan joo, ja minä oon sitten Toivotsa. Siellä joku perkuuttelee tuollaista. Joo, noniin. Olemme täällä heittämässä Kippis Inter-rataa, niin kuin näkyy. Joo. No Eetu, pistähän vetoja. Veto irti. Voi vittu se lähtee. Siellä mennään. Se on hyvä paikka. Se on vuoros heittää. Oletko mä pidän sulle kakaimaa? Kaivan yhden kierrumasta. Milläs tyylillä jätkä lähtee heittelemään? Sitä on hetkeä heitetty palopäteen. Sulla on hintalappu siellä taitaa olla. Ostettu jostakin. Itse asiassa on Kippisorsa, ne varmaan on. Mitä vittua just tapahtui? Se on heivottas. Eikö? En mä. Noin. No niin. Sitten Sitten lähtee Toivotsa heittämään. Oho. No Lähti muuten tosi hyvin, mutta meillä ei ole OP:ta. Ei Oi vittu. Ai niin. Meillä ei ole OP-aluetta. Oh. Otetaanko me OP? No onhan se pakko. No, mulla ei ole OP-alueella. Sä saat uuden yritin. Oi. Voi vittu. Hyvä heitto, Toivo. No, mä suosittelen lähteä tältä. En mä vittu. Sinne se lähti jo. Paineli tonne. Mun kiekko on tossa aika lähellä ja senkin. Se on tossa nyt. OB-alueella. Niin, mutta onneksi siellä ei ole muuten OP:ta tuolla alhaalla. Sun vuoros heittää uusinta. Joo, tuo. Ei vaikka oo toi enää terästä tuo Ei se oo. Ei. Nyt lähti hyvin. Täällä kierre. Nyt oli hyvä heitto. Mä saan jatkaa, kun mä oon kauimmaisena. Eikö kuule Ei kun mitä vittua, mä oon lähimmä. Ei kun mitä vittua. Joo, katso. Itse asiassa mä oon, kun mä oon kauempana. Niin, elikkä mä saan jatkaa. Mä voin ottaa sen kameran, kun sä nyt heilutat sitä mitään. Elikkä mä saan jatkaa. Kyllä. Huva tulee. Niin sitä olet. Ja puuhuja suoraan siihen mun eteen. Suoraan eteen. Mut sä saat heittää. Kyllä. Hei. Tappa siitä sen. Vähän tämmönen mäkilähtö. Lähelle koria, sä voit saada paarin tästä. Mä en. Niitä on... Kolme. Niitä on toinen heitto. Niin, ja mun kolmas lähtee. Ei herra jumala. Ui vittu. Nyt se ainakaan... Se meni nyt vittu OP. Mulla taitaa olla vähän kauempana. Veikkaisin. Joo, sulla on kyllä kauempaa. Joo. Näin se ilmeisesti on. Mä en tiedä missä se mun kiekko tällä hetkellä se on. Eikö tuolla? Tää on mua kauempaa. No mutta sä saat hei. Sellaista. Hienoa. Tai jotain. Muuten, se on seuraavalla Eetulla. Mut sä... Mä saan vitosen. Pienellä heitolla sisään. Eiks tää oo sun kolmas heitto? Joo oli. Elikkä neljännellä sisään.
Mä en ehkä saa paaria tätä. Niin, mutta 4 varmaan saat. Ehkä jollain mitarilla tai putterilla ehkä menee. Aina teksty kohta. Olla. Lähti liukumaan. Sä saat heittää, kun sä oot mausua kauimmaa. Sen. Niin, mutta sä saat heittää. Kun sä saat. Koska mä... Tää on pitkä putteri. Minä lyön se ihan. Seuraan sitä saakelikkoa meidän. Mä katon sitä. Se oli siellä. Elikkä mä saan heittää nyt. Se oli siellä. Se lasketaanko? Kommentoista, lasketaan. Molemmilla meni 4. Mun mielestä se lasketaan. Heitä. Noin. Ja nyt tän kiekon kädessä mä joudun kumminkin kohta käyttämään sitä. Seuraava on tuolla. Jossa. Mä katsoin, että jonkun bagi oli jäänyt tuolla, mutta se oli vaan tommonen estetty. Se täällä on tällainen... Jos voi mennä ees tästä tuossa, niin saa nää... Eikö? Ei oo. Ei oo. Nextia on tuolla päin. Niitä on proota, juu. Niin jo. Tästä mulla lensi tonne mettää, kun mä lähdin heittämään. Tästä mulla meni Holy One. Tää on viimeinen väylä pro-radalla. Mulla meni tästä Holy One kerran. Polari. Siellä Järski tietää. Olen sen kanssa käynyt heittämässä Järski tietää. Oon nähnyt sen. Kaivi tulla lukkeekin, minkä veti Holari. Tossa. Onko se Interin kakkone? Oh. Kumpi lähtee nyt heittämään? Kumpi Se se? on paljon lyhyempi. 68 ja 9 metriä alaspäin. Näkyy jo, se on tuolla alhaalla. Se on 9 metriä alaspäin tulee. Kumpi mikä baari on? Baari 3. Jos mä lähden. Eikö sä heitit aloita Aloita äsken? siellä. Nyt lähtee toivat sä heitto. Nää puut on paho. Voi. No mut ei se haittaa, tästä pystyy heittämään hyvin. Just kohin. Ja säyttää, ei säyttää. Kieri! Ei! No niin. Lähti kierre. Joo. Se on mulla siinä. Nyt saattaa muuta tulla baari. Baariin, no mä lähden baariin sit. Sun vuoro hei. Mulle saattaa tulla baari. Mihin se baari tulee? Baari. Jos sä saat baariin, niin mihin se tulee? Tonne. En mä tiedä. Ai se yhtäkkiä tuossa korilokkeet tulee baari. Joo. Toi baaritiski tulee tästä maan. Niin. Nousee vai? Siitä lähtee Toivetsan toinen heitto. Ja se jotain ei voi vetää paikkaan. Hyvä heitto oli. Sä saat heittää! Enkä saa. Häh? Minkä saa? Heitääks mä nyt? Typpä. Mä halutaan vakaata kuva. Ei, me ollaan samasta kohdassa. Oota, katsotaanpa. Ei mä saa haittaa. Kyllä vähän eespäin. Eipäs oo tuppa tästä kattoo. Ei oo, katoppa. Tukiekko on tässä, no tonne päin ja tossa on toi. Sä saat heittää. Tossa on muuten OB. AB ihan vieressä. Toivatsan 3. heitto. Ei muuten lähelläkään, se on OB. Hyvä heitto, korin alle melkein. Let's go. Let's go. Let's go, let's see. Mario. Vai Luigi? Maria, kun se on Mario. Kun en koskaan nähnyt ennen Ei juokse... mennyt OB. Eetu. No. Kun nähnyt ennen juoksevaa rispiikolfaa. Mä en näy enää tuossa juokseen rispiikolfaa. Tänne mä en tiedä kyllä onko se heittelemässä tänne. Siellä en tiedä. Juu. Eihän se mun kiekkoa. Mä näen vaan edes okei.
Eikö tossa? Niin on. Niin, eikä mä saan heittää. Joo, tämmökä. Mennään. Lähtee kolmas heitto. Tuki jalka. Mennäänkin ota. Ai. Meni ohi. Oli lähellä. Bar 3. Siitä. Mulla tulee 4. heikolla. Jos mä nyt sitä saan. Sä saat. En usko. Lähe. Yläpäätä sä saat. Ei kun mä saan jatkaa. Mä oon kauemmaisen. Siinä on Toivotsalle kamera. Niin on. Ei kun niin, olkoon siinä nyt sekin. Mä en sitä saa ottaa sinne mitään. Älä sitten minua haita. On niin. Nyt jos ei tästä saa sisälle, niin en sit tiedä. Sit pitää jo Miettii uravalintoja. miksi mä täällä vaan heittänyt. No niin, menihän se. Sieltä. Nextin rata on tuolla. On sielläpä se jossain. Sielläpä se jossain on. Ekkoista tulee venäläinen. No hyvä. Mä oon se muuten varmaan vetänyt sua turpaan. Hakannut sut siihen. Tai no en minä tiedä, jos sulla olisi ollut joku asees. Niin. Missä sä ajot tiennä? Ei kun niin tuolla. Onko tuolla keasuntiin? En tiedä. Joku semmonen. Mistä sitä tietää? No onhan nyt tää kun mennään kahtoon. Oltaispas nyt. Mikä se tää? Eiku. Niitä on Interi 18. Tää on Interi 3. No se on sit meidän tuo 18 tuu. Kori on tuolla puitten takana ja tää on Pore-väylä. Eikö? Tämä väylä. Mikä vittu Fore? Mikä vittu? OP-alue on kyllä jo. OP on tossa menee vesi. Mikä Fore-alue? Sinne mitään Fore-alue. Ei, mutta kun tästä saa käännettyä sen Forella. Mulla on edes pullo. Otas nyt on tilanteet päällä. Nyt eskaloitu tilanteet. Eikä mä saa aloittaa tämän päivän. Otapas nyt. Ai. Pullot. Joo, nyt tulee jalka. Sitten Eetu kenkä sitten. Noniin. No, sehän lähti. Se katkas puusta oksen. Millä tuurilla toi osui, että se menee suoraan okseen ja katki? En mä tiedä, tuuri. Napsahti kuule. Toivot sä vuoro. Vetää puusta katki oksa. En mä vedä suoraan huulilta, niin ei no ei. Holari. Ehkä mä 97 tälläkin on. Se on vähän -2 metriä alaspäin tossa. Kulotusta. Samaa suuntaa lähti kuin muu. Sulla taisi mennä vähän pidemmälle. Käypä katsomaan. Käypä katsomaan. Mun kiekko näkyy suoraan väylän. Tämä on ihan tää itse ihan hieno. Tää on hienoa tämmöinen mettää. No se lakeasoitella, ne on tehnyt ihan hienoa. Okei, mä saan heittää, kun siellä oot kauemmaisena. Ei kun? Joo. Joo. Kumpi on kauemmaisena? Siis mä oon tuolla, sä oot lähempänä sen sotan. Kori näkyy jo. Näin. Eiku tuolla? Lähteekö rollie vai? Et sä mitään rolleria haita. Et sä mitään sellaisia. Vittu se lähti. OP. Ei, big. Onko se OP? On se. Ei oo muuta ihan. Se on OP. Se on yli meni opesta. Mä jään hakee sinne päin.
Ei kun mä joudun heittää sen. Nyt ei tuu paaria pojalle. Toivolle saattaa. Niinhän saa heittää se tuolla. Sulle saattaa tulla paari. Mut siis eikö se ole hakea sen tuolla? Niin. Se on tuolla suoraan tuolla vittu veden. Ui. Se oli Toivo filmissä siinä. Paras hei. Eikä ollut paras, että suoraan tähän. Minä tulen kaatamaan tää yöllä tämän puutosta. Sinne täällä pitää olla poita. Sitten. Hyppää. Tuolla menee tuo silta, mutta sä voit kyllä hyppää tästä ylikin. Varat tossa vähän löysää maata. No sit sielläkin kontentti, jossa mulla on sattunut, että nyt tää voi upottaa tuo. Tässä nyt. Se upottaa. Ehkä. Jos se sit jossain mulaset, niin mä hyppään nyt. Loikkaat siitä yli. Älä nyt siihen astu. Onko se veden kestävä? No ei ne ihan loputtamista kestä, äkkiä yli vaan. Sä olisit voinut hyppää sitä yli. Content! Sä olisit voinut hyppää sitä yli. Ei oo kontenttia, kun et hyppäänyt yli. Täällä on hemmetti, mikä sillä on... Tykkis on maata Tästäkö pitäis heittaa? Laittanut muovia vähän roskanut. Toivo, tästä heitto. Kerää puu. Minäpä Mennä. Tuleepa... se on tuolla jossain nyt. Me oli tuolla mehtässä. Minulla se on tässä suoraa linjaa melkein. Vähän lähettäpäs tuo vägi tuosta. Joo. Pitäisikö heittää kamera kädessä? Laittaa mitä lähtee kamera kädessä. Joo. Ota aika hypi. Kamera kädessä. Eikä hyvin lähti kamerakin kädessä. Ei kun ei kyllä, joo. Kohta mennään lakeaisuuntiin ehkä toiselle puolelle, jos mä oikein, jos on nyt ihan väärässä. Se on nyt ihan väärässä. Se on lakeaisuuntia toisella puolella, se on hieno. Onks se tässä? No et sitä tuu mitään kamerakädessä. Se haittaa edelleen varmaan. Mitä sä teet? Mä olin lähellä kauempana. Etkä on. Ei vaan mä tein. En mä tee itse. Sun vuoro. Antaa sulle kameran nyt yppää heittää. Näet sinä maata. Niin on tähän maata. Nyt lähti. Toivo Philips Oy heitto. Toivo. Jos on toivot, se on Philips Oy. Mulla meni 5. Mä edes tiiä. Nyt sä kuvat se. Kuvaan sua kyllä. Häh? Seuraava väylä. Siinä sattui olla. Anna pikkuan sinne. Oli hienot laudotukset tehty kyllä. Par 3 ja plus 0 metriä ja 86 metriä. Kumpi aloitti viimeisen? Minä. Kori näkyy tuolla. Silloin minä aloitan. Kori on tuolla. Näetkö? Tuolla. Se kamera suussa. Joo. Nyt lähtee. Ei se on tuolla jossain joukossa. Hyvä kissa. Mitä?
Ei oo OP:llä. Tässä on sama OP-raja. No niin. Seuraava heitto. Oi. Virse. Ja näet menee enää huonosti. Lähdenkö tää kotiin? Pullo tasku. Taskumatti. Ui. Juu. Se lähti. Toivon kiekko. Ei kun mitä? Se on tuolla pussa. Se on tuolla jossain. Käykö on tuolla lammissa? Niin. Näin tätä kameraa jälkeen. Vaikka siinä onkin vakautunut. Ei. Mitä? Keskitä kuvaa. Mä kuvaan kun siellä... Ei nyt kauhean kaukana voi olla. Sä kimpos tästä tohon. No ei minua. Se on jossain siinä alueella. Kun sä kimpos tosta puusta suoraan tohon. Johon. Tässä. Mun naama eessä. En mä just huomasin se tossa. Ja nokkos näkee. Sä saat heittää, sä oot mä oon kaummais. Mä saan nokkosen pois sen tien. Joo, nokkos mennään heittää. Nyt lähtee Toivon heitto. Oi, mitä sä nyt... Mikä kierrettää? Kumpi on kauempana? Sitten alkaa etukiekon metsästys. Se on tuon puun takana suoraan. Toivon kiekko on tuolla. Tässä puun... Tässä missä mä nyt oon. Seisoppa se sun kiekon päällä. Elikkä kumpi heittää? Haittaa mun nilkkaa. Ei kyllä vielä kävellä. Nyt saadaan hyvä kuva. Ei just tippukin tonne. Hiiri. Siellä on jollain jäänyt juomat piiloutunut. Siinä on joku patjakin tuossa. Sandals! Ei ne mitään piilomainontaa tässä. Noniin. Kuvaa tulee, kuvaa tulee. Jos sika pois. Jos sika pois. Sä haluat tämä kuvaa vai kuvaatko näitä? Mitä? Otti tuuleakin. Siis mitä vittu? Missä?
tuot tulee lisää pelaajia. Sun lähtee tossa. Jos poika kuvaa sulle sisältä. Heitäkö sä halutkaa kuvaa kamera kädessä? Ottaa hemmetissä. Söttäin. Sä näet, että se on vaikea heittää. No eikä oo. Kun ammattimies. Ammattimies. Aha. Mites vittu? Näitä kyllä kamera käy ihan hyvillä, eihän lennä, mutta se on nyt tehtävänä. Toinen kuvaa maata, niin emme, tai no, kyllä se hyvin kuvaa. Ei ole terveisiä. Mikä tossa on? Mitä mikä paras on? Haluuks toi sättä sille? Mihin se sukkiakko? Hyppi heittely. Se ei ole vanhempalainen. Juu ei oo. Sanoisinhan se kokonaan. En vittu kaukana oo. Noniin. Kuhaa tulee. Mitä heittää? Mie saa jatkaa. Kuhaa tulee. Miten? Mä heitin tonne puskaa kauan. Etpä heittänyt. Tossa on minä. Mä saan jatkaa. Joo, kohta vois pistää videota purkkia, vaikka kattos. Jos Part 2 tulisi joskus. Tänne. Vittu. Onko Raina? Sulla heittos on tossa. Tossa. Kaus niissä onkin. Mitäspä nyt sen tuolla? Kuhaa kun kuvaa. Saaks sä sen? No, koitan. Sieltä tulee jo kohti joku pro ja heittää holarilla tänne. Pitäisikö mä kuhiljaa poistua? Kuhiljaa poistua tätä, kun mä et kohti jyräättää. Et kohta murraa. Ja no Part 2 tästä tehdään. Tehdään Part 2 varmasti kyllä tästä. Par 4, 63 metriä pitkä. Se on, että Part 2 tulee. Tulee. Ja 0 metriä, mitä? Suora linja korille. 163 metriä. Kato, suora linja, kori näkyy tuolla. Let's go, joku soittaa. Let's go. No voittaako se vaikka se kameran? Ja mä lähden tuona minua puhua. Mä kuvaan itteeni. Puhu jotain. Noniin, hyvää päivää. Täällä me ollaan Kippis Inter väylän tai radan vitosväylällä. Par 4 ja 163 metriä. Suoraa kori tuolla eessäpäin. Elikkä Ei kun tuottaja vaan soitti, niin se palkkaa. niin äläpä sano ääneen kun kamera kuvaa. Ei kun ei sitä oo tulos koskaan. Ei kun mä saan aloittaa kun siellä aloitit äskeisen päällä. Nyt lähtee semmonen heitto. Vois kohta aloittaa vähän päätellä, mutta heitäpä nyt sinne. Oi. Ihan hyvä. Ehkä raiveri ois tai Raiveri. Mikä se? Raivari. Älä maata kuule. raivooja. Tuota noin. Eiköhän tässä välissä tehdä niin että tässä välissä tehdä niin, että ottakaa ottaa, niin näette kyllä Part 2. Kyllä tulee Part 2. Joten tykkäyksiä vaan, niin nähdään Nähdään. moi.